Hello friends, welcome to our YouTube channel. Today we are going to learn table of 50, pachas ka pahara. 50 one ja 50, 50 one ja 50, 50 two ja 100, 50 two ja 100, 50 three ja 150, 50 three ja 150, 54 ja 200, 54 ja 200, 55 ja 250, 55 ja 250, 56 ja 300, 56 ja 300, 57 ja 350, 57 ja 350, 58 ja 400, 58 ja 400, 59 ja 450, 59 ja 450, 50 10 ja 500, 50 10 ja 500. तो ये रहा 50 का टेबल. तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें.